Olen käynyt nyt keväällä 2021 kahdesti työmatkalla Afrikan sarvessa Etiopiassa. Matkat on tehty EUn pyynnöstä ja aiheena on ollut EUn huoli konfliktin jatkumisesta ja kiihtymisestä Etiopian hallituksen joukkojen ja Tigrayn kapinallisten välillä. Tigray on 110 miljoonaisen Etiopian pohjoisin maakunta Etiopian ja Eritrean rajalla. Tigrayn väkiluku on noin 5 miljoonaa, pinta-alaltaan se on noin neljännes Suomen pinta-alasta. Marraskuun alussa käynnistyneet sotatapahtumat ovat johtaneet tilanteeseen, jossa ainakin 1 miljoona tigrailaista on maan sisäisenä pakolaisena. Länsi-Tigraissa on menossa karkotusaalto, joka tehdään etnisin perustein. Helmikuussa kävin myös Rakuban pakolaisleirillä Sudanin ja Etiopian rajalla. 60 000 etiopialaista on paennut omasta maastaan Sudanin puolelle. Huhtikuussa matkani ulottui pääkaupungin Addis Abeban lisäksi myös Tigrayn pääkaupunkiin Mekeleen. Yli 40 kansainvälistä järjestöä on nyt auttamassa kansalaisia Tigrayssa. Avun tarve on valtava, avun varassa on yli 4 miljoonaa ihmistä. Avustusjärjestöt kuvaavat tilannetta sodan termein ja apua antaessaan he ovat törmänneet alueisiin, joissa on edelleen sotatapahtumat meneillään. Mekelessä mieleen jäivät maan sisäiset pakolaiset. He nukkuvat koulurakennuksen suurissa luokkahuoneissa, 45 henkeä samassa huoneessa. Päiväksi patjat nostetaan lattialta sivuun. Valtavat soppapadat porisevat. Lapset juoksevat ja pelaavat palloa, niin kuin lapset kaikkialla maailmassa tekevät. Osa näistä lapsista on menettänyt tai hukannut vanhempansa. Perheenjäsenet ovat joutuneet pakenemaan sotatapahtumia eri suuntiin. Pakolaiset eivät ole menettäneet vain talojaan ja maatilkkujaan. Heiltä on viety myös kuokat, aurat, siemenet ja kotieläimet. He ovat puilla paljailla. Tyhjin käsin ei voi palata maata viljelemään. Mekelen sairaalassa näemme, miten sota kohtelee siviilejä. Lapsia, joihin luodit ovat osuneet tai joiden lähellä räjähteet ovat räjähtäneet. Tyttöjä ja naisia, joita on kohdannut seksuaalinen väkivalta, joka tässä konfliktissa on valitettavan yleistä. Tapamme myös uskonnollisia johtajia. He todistavat samaa kuin siviilit. Ihmisiä on karkotettu kodeistaan etnisyyden perusteella. Asialla ovat olleet Etiopian hallitusten joukkojen rinnalla Amhara-heimon puolisotilaalliset joukot ja naapurimaan Eritrean armeija. Kaiken yllä leijuu epätoivo ja katkeruus. Emme tiedä, miksi meidät ajettiin pois kodeistamme, kertovat pakolaisleirin naiset. Sodan ja kurjuuden keskellä meillä on 5 viestiä. Ensimmäiseksi, siviilien on saatava humanitaarista apua ilman rajoituksia. Toiseksi, ihmisoikeusloukkaukset on selvitettävä perinpohjin. Kolmanneksi, eritrealaisten sotilaiden on vetäydyttävä oman rajansa taakse. Neljänneksi, osapuolten on laskettava aseensa. Ja viidenneksi, tigrailaisten kapinallisten ja hallituksen on aloitettava keskustelut. Sota on jatkunut marraskuun 2020 alusta saakka. Jokainen päivä lisää tätä sotaa merkitsee lisää ihmishenkien menetyksiä, lisää tuhoutuneita koteja, lisää pakolaisia, lisää tyttöihin ja naisiin kohdistuvaa väkivaltaa, lisää siviilien kärsimyksiä. Matkan jälkeen kotona Suomen kevättä katsellessa matkan kuvat kulkevat vielä silmissäni. Ihmisiä niin kuin mekin. Ihmisarvo niin kuin meilläkin. Oikeus rauhaan ja elämään kuten meillä.